Hyvää huomenta kaikille. Lahden nuorisopalvelut esittää nyt lyhyen kohtauksen eräältä keväiseltä päivältä. Se menee jotakuinkin näin. Jenna ja Janne, moi. Moi. Moro. Ei olekaan pitkään aikaa nähty. Mitäs puuhailette? Oltiin just menossa Nuokulle suunnittelee, että mitä tehtais kesälomalla. Mut sitten Janne löysi tosta penkiltä jonkun kännykän. Joo, tää pitäisi varmaan viedä poliisilaitokselle. Ihan oudon mallinen puhelin. Ootteko ennen nähneet tällaista? Rupesko se soimaan? Miksi se välkkyy tolleen? Mitä tapahtuu? Kuka sä oot? Take it easy, brothers and sisters. Mä olen DJ Arde, kesälomien henki. Sanokaa kaikki, hello DJ Arde. Hello DJ Arde. That's the spirit. Haha. Mä kuulin, kun te puhuitte kesälomasta. Summertime. Yeah. Paras aika vuodesta. Hei, mulla on teille viesti suurelta kesän spiritiltä. You wanna hear it? Okei. No joo. Cool. Aha. Oh yeah. Aha. Niin, mikä se viesti on? Chillatkaa. Häh? Sulla oli joku viesti. Chillatkaa. Se on se viesti. Kesällä pitää chillata. Joo, kyllä mä kesällä chillataankin, mut jotain olisi kiva tehdäkin. Hei, come on. Chillaaminen on kaiken alfa ja finito. Voi mennä chillaamaan partsille ja tsiikaa ohikulkevi chupu ja dude ja naapureit. Tai voi chillata olkkarin sohvalla ja soittaa musaa. Ja sit voi chillaa keittiössä jääkaapin ovi auki. Me oltiin just... Ja sit voi chillata makkarissa tai eteisessä. Ja voi chillata vessassa. Tai voi chillata olkkarin sohvalla. Ja voi chillata kellarissa, missä on aika chilli. Tai sitten mennään nuorisopalveluiden leirille tai reissulle. Sielläkin voi ottaa chillisti, mutta ilman tuollaista rasittavaa DJ Ardea. Lahden nuorisopalvelulla on jälleen reilusti lomatoimintaa tarjolla. Kesäkuussa tehdään päiväretkiä Fatserilaan ja Linnanmäelle, vesipuisto Flamingoon ja shoppailemaan kauppakeskus Jumboon, jossa pääsee myös Prison Island seikkailupeliin. Leirejä on 4 kappaletta. 10-13-vuotiaiden kesäkämping ennen juhannusta ja 12-15-vuotiaiden kesäkämping elokuun alussa. Lisäksi elokuussa on 2 koiraleiriä, joihin voi ottaa oman koiran mukaan. Leirit ovat Syysmän Isorannassa, jossa ollaan mökeissä tai omissa teltoissa. Eikä välttämättä tarvi lähteä Lahtea pidemmälle. Kotikaupungissa järjestetään kesäkuussa melontaretki Vesijärvellä ja Lahti City Race kaupunkiseikkailu. Jos haluat tietää lisää näistä ja mitä kaikkea muuta ohjelmaa on kesäksi tarjolla, mene nuorilahti.netin kesälomapalvelun osoitteeseen www.nuorilahti.net/kesäloma.